Tapparassa on Ilomäki tällä kaudella pelannut. Näin tulee sitten Tomi Körkön laukaus ja aivan vapaasta paikasta pääsee painamaan kiekon sisään Joona Harjama, kun IFK-puolustus nukahtaa aivan totaalisesti. Daniel Fernholm pelaa todella lepsusti. Kalle Kerman tulee, sitten tulee Körkkö. Uudestaan Kerman virittää kiekon maaliin. Siinä ihmettelee jälleen IFK:lla 5 miestä omalla alueella, kun Kalpa juonii ja Kalle Kerman virittää. Ja ei ole kyllä häppöinen ottelun alkoi IFK ruotsalaismaalivahti Joakim Lundströmille. Lyytinen on myöskin pelikunnossa, hän sai hieman kipeää tuossa ottelun avauserän loppuhetkellä, poistui pukusuojiin, mutta on jälleen takaisin laatikossa. Ja sitten tulee IFK hyvällä vastaiskulla, Luttisen laukaus! Ja se lipsahtaa nyt sitten hieman helposti myöskin Antti Orelta. IFK tulee ottelun toisen erän ensimmäisellä minuutilla peliin mukaan. 59 sekuntia takana, IFK kaventaa 2-1, maalin tekijänä Arttu Luttinen. Se on Luttiselle tämän kauden toinen maali Kalpaa vastaan ja kaiken kaikkiaan kokeneelle IFK-hyökkääjälle tämän kauden maali numero 8. 21 tehopistettä nyt Luttisella kasassa. Se tulee nopealla vastaiskulla. Mikko Jokela jakaa sivuun ja sieltä räväyttää B-pisteen ympyräkaarelta. Ja katso, tästä näette, siinä saa myöskin Antti Orre hieman varusteitaan väliin, mutta erittävästi. 10-2011 HPK:ssa 38 pistettä. Ja nyt pisteen enemmän kuin IFK:lle paikka Jano Saari ja siitä maalin kulmalta Iiro Pakarinen tasoittaa ottelu 2-2. Näin IFK on noussut sitten 2 maalin takaa tasoihin ja tälle ei Antti Orre mahda mitään. Kiekko tulee aivan vapaasti siihen Suonenjoen kiekkokarhujen kasvatille, jolla on myöskin Kalpa taustaa. Ja siitä kauden 18 maali ja IFK tasoittaa. 11:44 on ottelun toista erää pelattu. Jano Saarin siirto, ensin Ramstedt jalalla, sitten Jano Saari kääntää ja maalin kulmalta taustalta nousee Iiro Pakarinen ja ratkaisevasti on keltapaidat myöhässä. IFK-pelaaja ja pakkivajeen vuoksi myöskin osan ottelusta puolustajan tontilla. Siitä lähtee Nyqvistin laukaus ja IFK johtaa! IFK johtaa 3-2, joten näin se kääntyy. Roope Talaja on maalilla ja hän ohjaa Julius Nyqvistin laukauksen verkkoon. Ja näin se menee. Kalpa hukkaa 2 maalin johtoasemansa. IFK iskee 3 maalia putkeen toisessa erässä. Vajaaseen 13 minuuttiin yhteisajassa ja siirtyy ensimmäistä kertaa kuskin paikalle. Maalintekijänä Roope Talaja. Se on vaikeaa ja risaista kautta pelaavalle Talajallekin hyvä onnistuminen. Se on kauden toinen maali. Ja nyt 4 tehopistettä Talajalla kasassa. Julius Nyqvist ja Arttu Luttinen saavat syöttöpisteet. Nappa kilahtaa. Napakka laukaus ranteella. IFK selviää tästä ja vielä on ylivoimaa 10 sekuntia jäljellä. Lyytinen laukoo ja kiekko muuttaa jostain suuntaa. Kalpa tasoittaa ylivoimalla numerot 3-3. Juuso Puustinen avaa IFK-laukojana. Antti Orre vastassa ja mikä on Puustisen kikka. Siitä lähtee Kämmen rystyvienti ja Kämmen puolelta Arttu Ilomäki tänään 1 syöttöpiste varsinaisella peliajalla. On Kalpan ensimmäinen laukoja, myöskin Tapparassa siis tällä kaudella Ilomäki on nähty ja nyt sitten haastaa Ville Husso. Ja sieltä tunneleista vain kiekko maaliin. Kasperi Kapanen, Kalpan toinen laukoja ja tänään siis NHL-scoutteja tupa täynnä katsomassa nimenomaan tätä miestä. Nyt olisi hyvä paikka näyttää hieman osaamista ja kylmähermoista tuoritusta ja sitähän tulee. Samin poika pistää siitä Kalpan kuskin paikan.